hyvin pitkästä aikaa hyvää päivää. Tässä nyt sattui silleen, että viime viikolla mä en pystynyt julkaisemaan videota, koska torstaina multa lähti ääni. Kello on 10:11. Ääntä ei lähde. Anyway, ääni on nyt tehnyt paluun, kutakuinkin pystyn puhumaan, joten tässä teille viime viikolla kuvattu vlogi. Mutta toivottavasti tykkäät videosta. Mwah! Mä en tiedä, mitä mun lähtee nyt ääni. Mä oon siis niinku nuhassa. Elämässäni alkaa pikkuhiljaa uudet sivut aukeamaan. Uudet kappaleet. Sellaiset, joissa mä niinku teen oikeasti sitä, mitä aikuisen kuuluu tehdä, eli teen töitä. Muuta kuin, että oon yrittäjä. Mä oon siis nyt sijaisena viikon lukiossa. Täällä Suomussalmen lukiossa. Ja mä sijaistan äikkää. Eli siis tätä niinku omaa alaa. Mikä on niinku mun mielestä aivan parasta, koska oman alan työ on parasta. Ja mä pystyn äikkään aina yhdistämään draaman. Me tehtiinkin eilettäin yhdellä kurssilla vähän teatteria. Niin se tuntuu aivan mahtavalta. Mulla tulee tässä jotenkin flashbackit mun lukioaamuihin, kun mä söin mun aamupuuroa samalla kun mä meikkasin. Mulla on täällä mustikkakäyräpuuroa. Mulla alkaa työt siis 10 ja kello on tällä hetkellä 20:09. Et mä lähden ihan just sinne töihin. Aamuvenyttelyt. Hei, pakko esitellä. Mä sain äidiltä synttärilahjaksi tänä vuonna tämmösen ihanan rannekorun. Ihana. Ehkä pitäis vaihtaa vaatteet. Mä siis ajattelin pistää tänään tämmösen ihanan hupparin. Tääkö ihan karvoissa? It is a Hamilton hoodie. I love it. Minä en oo siis käyttänyt niinku huppareita taikka noita polopaitoja nyt hetkeen, koska kesällä ei tehnyt mieli käyttää semmosia vaatteita. Ja mä aina ihmettelen, että miten kun syksy tulee, niin musta tulee tämmönen henkeen ja veren huppareiden ja polopaitojen käyttäjä. Mä rakastan meidän kissoja, mutta tää on rasittavaa. Ja. Mä en tiedä, onko tää kuin hyvä opeasu, mutta this is the outfit of the day. Heissaan! Eka oppitunti on Done. Mä sanoin, että se meni ihan hyvin, koska ei ollut mitään hirveästi niinku puhuttavaa, vaan nämä niinku kirjoitteli vaan esseitä. Tuntuu siis tosi nostalgiselta se, että tää luokkatila on se sama luokka, jossa mullakin oli aikoinaan äikkää. Look at that. Beautiful. Kello on 20:11, niin mä voisin lähteä käymään lounaalla. Well, hello everybody. Mulla on tässä vielä hetki aikaa ennen kuin mulla alkaa seuraava tunti. Minä ajattelin, että minä hyödynnän tämän ajan ja käyn hoitamassa vähän juttuja tuolla keskustassa. Tosiaan huomiseen teatterikerhon tapaamiseen niin tarvitaan paperia. Me tehdään draamasopimusta, niin se pitää kirjata jonnekin. Siis ajattelin hakea tuolta toimistolta vähän paperia. Silleen niin ei huomenna tarvitse enää miettiä sitä, kun mulla alkaa periaatteessa suoraan töiden jälkeen se kerhokerta. Mihin mä jätin mun auton tuonne noin? Siis minä kävin kans kaupassa. Mä hain ne paperit ja sit mä kävin kaupassa ja että nää on niinku uunituoreet piirakat. Namskis. Mutta mä ostin kans tämmösen vastustuskyky inkiväärishotin. Oh yeah. Pysykää terveenä. Siellä on mun paperit. Mä otin 3 tommoista ei A4 kuin A3. 3 A3, koska mieluummin niitä papereita on liikaa kuin liian vähän. Eiks niin? Ja, let's go!
Nyt mulla on hikka ton kiväärishotin jälkeen. So hei. Hai! Työpäivä on ohi. Mä lähden nyt käymään kotona. Mun pitää syyä ja sitten nappaan Ellun mukaan, niin lähdetään sitten meidän pikkujoulupalaveriin. Siis ääni on niin paineessa. Oli tosi vaikea puhua tossa. Mua oikeesti pelottaa, että huomenna mä oon ilman ääntä. Joten this is where I zip it. Ja mä puhun vähemmän. Oh my god, se pysyy. Otte smetanapurkin ja smoothien päällä. Olen syömässä! Jee! Mä syön kaalikeittoa. Kyllä mun piti vielä sanoa. Et sä oot kotona ja mä oon täällä. Me ollaan täällä. Me lähdetään ihan just sinne Retikalle. Seuraavaan tuli puoli tuntia sitten. 20 minuuttia sitten. No kun duunit loppui, niin sit mä heti driftasin tänne. Yritän katsoa nyt käyttää semmoista erittäin nykyaikaista puhekieltä. Meidän pitää jossain rauhassa mennä käydä siellä läpi se. Hi, älkääs. Meillä oli äsken pikkujoulupalaveri. Ja varmaan nyt on niinku viimeinen tälle syksylle, kuulkaas, kun lähdetään niinku oikeesti puuhastelleen sinne lavalle. Ja... Saara. No. Mä oon aika koeään. Siis aika hyvällä mallilla ollaan. Yllättävän hyvällä mallilla. Me saatiin niin nopeasti niinku ideat kasaan, että siis ekassa tapaamisessa tuntui siltä, että, että ideoita on tosi vaikea keksiä. Yhtäkkiä meillä on niinku 11 sketsiä, 4 biisiä ja niitä uutisaiheitakin on ihan hirveästi, niin kyllä niitä ideoita, kyllä niitä syntyy.